than that. Sai pistissä, joo. Tuli tuossa. Just down. Tossa on tossa sinisessä tossa huoneessa. Hyvä, hyvä. Tonne taakse meni. Tuolla. Siellä on kaksi. Jep. Kiertää tonne keltaisen taakse. Joo. Tätä on vasemmalla. Ei kilpii tolla omegalla hyvä. Joo. Aha, tuolla on tota huoltsikalta päin tulee. Joo. Onko se maan tasa? Joo. Oi vittu, päähän meni osumaan sitten. Pärjää niin paljon. Kymmenen. Hyvä. Vittu, ei, onks meillä launchpadi? Ei, ei oo riittää. Downi. Ei, kuoli kokonaan. Joo, mä lähden sinne. Avun vaan siitä vielä, tuut sitten. Joo. Omaa vauhtien perässä. On pakko lähteä sen, ettei jotakin liikkuva marrata. Downi. Hoidin Joona, sä tää loppu, kun mä hoidin alu. Tuossa on metallirakennelussa on tyyppi. Ke? Asimäen päällä. Siinä dropin vieressä. Mitä vittu? Eikä siitä kuulu lattausääni? Tuossa on vastapäätä. Joo. Avastan dropin tuo. Oh, sorry. Vielä oli launchpadi. Osuin. Varo, sillä on. Joo. Hyvä. Oho, vittu, voin tästä tätä alhaalta pois. Missä vitussa se on? Se on tossa. Oh, come on! Hyvä. Hallu laitti tuplat. Ne on tuolta Joensuusta Kuopioon ja hyppäsin bussiin. Ja se bussi ajoi jo mua sinne risteeksi tavallaan vastaan. Sori, menossa keskustaan pysäkille. Mä katsoin, että no kato kaksi ykkönenhän siinä tuli. Mä niin pysäkille ja hyppäsin siihen bussiin. Ja tuottanut, että se parahti sitten päivärantaa. Se olikin 20.
sitten tota noin, niin siinä oli kaksi sitten tota noin niin taulu, mutta 20 se oli. Mulla on reitti, kun otatte vaan ne kamppeet, joo, niin nää tämä sitten. Joo. Down. Kyllä vitu hajaa näistä porukkaa, jos tässä on niinku... Jep, tuplia. Yksi jäljellä, yksi jäljellä, yksi jäljellä. Tuossa se on minulta. Käytti rifti. Kuulikkia. Mutta ilmasta. Tuli alas jo. Aika tämmönen tämän. Onpa vaikka. Missä meni? Moi jumala. Mikä? Sä niitä ampuu. Ampukaa se seinä. Downi. 115 yhteen. Downi. Meidän yläpuolella, meidän päällä, meidän päällä. Selkä. Se kuoli ihan kokonaan, kaksi jäljellä, kaksi jäljellä. Siinä on siinä kiviportailla yksi ja taempana toinen. Se makeen boksissa se seis. Päällikkö ei. Alhaalla oli yksi. Joo, tossa. Sata tohon taemmas. Yks näin. Se vika on tossa. Tuossa boksissa niinkö? Jep. Hyvä. Onpa vaikka.